Yletään loppuun. Just Ylläkselle. Eka nousu gondolilla. Keli aivan huippu. Parkki näyttää hyvältä. 3 sopivan kokoista hyndää. Lähdetään katsomaan miltä siellä näyttää. Syvä sukellus korvissa sakiana sihisee. Mä väisty alta hiiden pata alla kihisee. Väisty valta tältä maapallon tarinalta. Niin ei tunnu elämä liian painavalta. Mietin miksi rakentaa kopia toimintaa. Eihän siihen homman tarvit turhaan voimiakaan. Siksi rauha aina mukana oli olo sitten tukala tai vakava. Ihan mikä vaan. Ei se haittaa, sillä sulla ompi elämä. Mulla on elämä, meillä kaikilla on elämä. Eikö järkeisesti sano, väkivalta ei oo valta. Se luo kuolemaa, repii matosi alta. Ala katton taivasta, se myrskyä voimalla. Ei siinä ihminen voi enää yhtään mitään. Vuosimassat puolana virtaa lännestä itään. Ja tuli pohjoisesta etelään. Siksi mitään ei tulla näkemään. Ennen kuin taivas liekeissä hulmua ja aurinko meitä polttaa. Jatkakaa maailmasta sitä tarinaa. Ja kuinka ollakaan.